Suomen Venäjä seura jatkaa perinteisiä elokuvailtoja, jotka pidetään yhteistyössä Helsingin yliopiston kanssa. Ennen tämän vuoden ensimmäistä elokuvailtaa tapasimme elokuvatutkijamia Öhmänin, joka kertoi meille, mitä elokuvia valitaan katsottaviksi yhteisiin elokuvailtoihin. Tutkija tutustutti meidät myös omaan toimintaansa. Hei Mia! Hei, nyt toimii, hienoa! Voisitko kertoa elokuvatapahtumasta, jonka pitää Suomi-Venäjä seura Helsingin yliopiston kanssa? Meillä on Suomi-Venäjä seura on siis toiminut Suomen Neuvostoliittoseuran lopettamisen jälkeen, eli se on periaatteessa sama yhdistys, sama toimintamalli, ja elokuva on aina ollut hirveän tärkeä osa tätä Suomi-Venäjä seuran järjestämää toimintaa, koska sillä tavalla saadaan niin kuin nähdään asioita, voidaan keskustella niistä, keskustella kulttuurista, keskustella mielipiteistä, omista kokemuksista. Ja mä kuulun siis Helsingin yliopiston Venäjä-seuraan, ja mut on pyydetty siihen mukaan nimenomaan sen takia, koska olen opiskellut elokuvaa, tutkin elokuvaa, eli mä oon sitten vastuussa tavallaan tästä elokuvailtojen järjestämisestä. Kuka valitsee elokuvia katsottaviksi? Me valitaan yhdessä, että mä oon tehnyt jonkinlaista listaa, semmoisia elokuvia, mitä en itse ole nähnyt, että mitä olisi kuitenkin hyvä nähdä. Yleensä sellaisia elokuvia, jotka ei ensimmäisenä tule vastaan, kun rupeaa miettimään, että mitäs nyt on olemassa neuvostoelokuvia. Mutta meidän listalla on katsomatta esimerkiksi, kun meillä on semmoinen kriteeri, että sen pitäisi olla niin kuin yksiosainen elokuva, että semmoinen 1,5 tuntia on hyvä. Mutta kyllä me ollaan tehty just se poikkeus, että Pakrovskien Varataa oli 2-osainen elokuva ja kestää reilusti yli 2 tuntia. Ja meidän listalla on esimerkiksi Tuskon Ruslan ja Ljudmila, joka on myöskin pitkä elokuva. Sitten siellä on esimerkiksi Beregis Automobilia, mitä aika harva on kuitenkaan nähnyt, mutta se on semmoinen elokuva, joka niin kuin olisi hyvä nähdä, mikä olisi ihan mielenkiintoista tietää, että sellainenkin on tehty. Tai sitten siellä on Zarhin elokuva Vuisata 50-luvulta, joka on myös niin kuin tietynlainen elokuva, joka on niin kuin tietyllä tavalla mielenkiintoinen. Tämän vuoden ensimmäinen elokuva on Добро пожаловать или посторонним вход запрещен, eli tervetuloa tai ulkopuolisilta pääsy kielletty. Tämä on Elem Klimovin ensimmäinen pitkä elokuva. Mitenkä suomalaiset ymmärtävät näitä elokuvia? Onko tekstitys tai mitenkä se menee? Me katsotaan sellaisia elokuvia, joissa on englanninkielinen tekstitys, ja sittenhän myös Suomi-Venäjä-seura on saanut esimerkiksi Mosfilmiltä pari vuotta sitten muutaman elokuvan juhlavuoden kunniaksi, jotka sitten tekstitettiin suomeksi, ja ne on seuran käytössä, eli voi järjestää tällaisia tapahtumia, että katsotaan suomeksi tekstitettynä vaikka Kalina Krasna, ja sitten keskustellaan siitä, että on semmoista seuran toimintaa, mitä tuetaan näillä tekstityillä elokuvilla. Mutta me yleensä siis etsitään, YouTubesta löytyy todella paljon elokuvia, joissa on hyvä englanninkielinen tekstitys. Pidettiinkö aikaisemmin elokuva-iltoja internetin välityksellä? Me siirryttiin pitämään näitä elokuva-iltoja verkossa ihan just tämän koronatilanteen takia. Ja viime syksystä lähtien ollaan pidetty noin kerran kuukaudessa tämmöinen tapaaminen. Ja ne on ollut kauhean mukavia. Meidän elokuva-ilta toimii niin, että me ilmoitetaan viimeistään viikkoa aikaisemmin näin. Facebookissa ollaan ilmoitettu, kun siellä on tämä Suomi-Venäjä-seuran virtuaaliryhmä, niin sinne ollaan yleensä laitettu viikkoa aikaisemmin, että jos joku haluaa osallistua tai jos joku haluaa muuten vaan katsoa tämän elokuvan, niin siinä on linkki, ja sitten on mahdollisuus osallistua tähän keskusteluun, jossa keskustelun aikana me ei katsota enää elokuvaa, vaan kaikki on silloin katsoneet sen, ja sitten me jaetaan omia mielipiteitämme siitä, että mitä ollaan nähty. Olisi kiva kuulla, mitä sinä teet työksesi? Mä teen väitöskirjaa Helsingin yliopistolla. Mä oon elokuvatutkija. Ja mun väitöskirjan aihe on Sovexport-filmin toiminta Suomessa. Eli miten neuvostoelokuvia on levitetty Suomessa. Ja siihen liittyy tämä Suomen Neuvostoliittoseura vahvasti. Mutta mä en sitä varsinaisesti käsittele Suomen Neuvostoliittoseuran toimintaa, koska se on hirveän laaja alue. Että mä käsittelen Sovexport-filmiä Suomessa, mutta siihen liittyy, että joudun sivuamaan Suomen Neuvostoliittoseuran toimintaa. Sitten mulla on siihen tulee 4 lukua, että ensimmäinen luku käsittelee Sovexport-filmiä, että miten se toiminta alkoi,
ja mitä kaikkea siihen liittyy. Ja sitten siinä on kolme lukua sellaisista yhteistuotantoelokuvista, joissa Sovexport-film on hyvin tiiviisti ollut mukana. Ei välttämättä juuri niin kuin Sovexport-film, mutta nämä muut instanssit, jotka on toiminut siinä yhteydessä. Että sehän on ollut niin kuin Neuvostoliiton puolelta valtiollista toimintaa. Ja myöskin, että siitä on tullut Suomen puolella niin kuin valtiollista toimintaa sitten näiden yhteistyöelokuvien myötä. Tiedän, että yksi käsittelemistäsi aiheista on Sampo-elokuva. Kerro, miksi juuri se? Suomalaisillehan se voi olla vähän yllättävää, että ei se perustukaan ehkä siihen suomalaisten tuntemaan Kalevalaan, vaan että se perustuu siihen karjalaiseen käsitykseen Kalevalasta, että ei ole ainoastaan ne vanhat Kalevala-runot, vaan että Kalevala on elänyt myöhemminkin. Että sit Kalevala on niin kuin käytetty ikään kuin tämmöisenä viitteenä sille, että mitä on, mikä on Karjala, mitä ovat karjalaissuomalaiset. Että se liittyy siihen tosi vahvasti. Ja se on suomalaisille tämmöinen alue, mistä ei ole niin kuin puhuttu. Et meillä on paljon tällaisia asioita, jotka liittyy just tähän Neuvostoliittosuhteeseen, joista on pysytty hiljaa. Ja muakin välillä vähän pelottaa, että uskallaanko mä nyt lähteä niin kuin avaamaan tätä asiaa. Mutta koska se on kuitenkin tutkimusta ja meidän on hyvä tietää asioista, jotta me ymmärrämme, mitä on tapahtunut, niin kyllä mä uskallan. Ja mä oon tutkija ja en mä niin kuin lähde esittää sellaisia mielipiteitä, mitkä mä oon keksinyt jostain, vaan kyllä kaikki perustuu siihen, että mitä oikeasti on olemassa. Miksi olet kiinnostunut tästä aiheesta oikeasti ja muutenkin Neuvostoliiton ajan elokuvista? Mä oon käynyt lapsena venäläisen koulun. Eli mut on laitettu kielen ja kulttuurin takia venäläiseen kouluun. Ja mulla on ollut siis suunnilleen kaikki opettajat on tullut Moskovasta. Et se on ollut tärkeää, että heillä on se Moskovan dialekt, että he osaavat puhua niin kuin oikein. En koe olevani niin kuin kastettu neuvostokulttuuriin, vaan nimenomaan venäläiseen kulttuuriin. Eli se on niin kuin tullut osaksi minua. Ja sitten olen myöhemmin tajunnut sen, että kuinka paljon se on vaikuttanut. Ja että sitten kun päätin lähteä opiskelemaan elokuvaa vielä yliopistolle, että mä olin aikaisemmin avoimessa yliopistossa lukenut elokuvaa, koska mä olen ammatiltani ollut käsikirjoittaja. Niin sitten tämä Venäjän ja elokuvan yhdistäminen tuntui hirveän jotenkin helpolta ja tutulta, että mä ymmärrän neuvostoelokuvaa nimenomaan ja se tuntuu kauhean niin kuin avaralta ja mielenkiintoiselta aiheelta ja mä koko ajan löydän asioita, joita mä en ole tiennyt tai ymmärtänyt aikaisemmin, että se on todella mulle mielenkiintoista. Kiitos Mia, että löysit hetken aikaa keskusteluun ja vastasit kysymyksiini. Kiitos teille. Kaikkea hyvää.